kesäistä on tulossa tässä ja tota... muonantaa tähän sitä edellään. Ajattelin tässä nyt töitelläkään suoraan mennä nyt. Mulla ei kun tämä kännykkä... kännykkäkamera tuossa, että ei tullut kamera mukka, niin ajattelin mennä... suoraan käymä iskukoukulla tarkastamassa ne ja... yöllä suottelu, että tullut lumitohin lähtökkiin. Vähän on luppanut siihen. Ja työ, kun katsotaan tätä videota sitten, kun katsottakin. Ei ole varma, katsotteko te tänä päivänä, eli maanantaina. Vaan tiistaina, eli tämä on maanantaina kuvattu. Tämä pätkä nyt. Mutta kun työ katsotte tätä pätkeä, niin se voi olla mikä päivä tahaa. Ja kello voi olla ihan mitä tahaa. Kello on nyt 13.32, mutta kun työ katsotte tätä videoa, niin... kello voi olla ihan mitä vain. Ja päivä voi olla ihan mikä vain. Mutta näin. Joo, sehän on iltoa tieltä. Muodattaa iltoa vielä ja tota... kolme aikkaan tullut mulla tosiaan sitten yöllä töihin lähtö. Ne on tänään sen verran tota satanut lunta päivällä jo, että... siinä tietyt kohteet pitää käydä nyt puhdistamassa. Yöaikana ja tota... huomenna todennäköisesti tullut lisää lunta. Sitten niin ne pitää nyt yöllä vetty puhtas ja... huome yöllä puolilta yön tuo sijoittuu sitten uudestaan lähtemässä sattaa niinku huomenna. Niin tullaan kahtena yönä peräkkäin. Tuo kotti kärliin tuosta tosiaan puita kohta ja tehdään sitten rentouttava iltanuotia tuohon. Ja näin istua vähän nuotiolla tuossa. Ja. Niin tästähän minun piti sanoa, kun minä siellä iskukoukulla kävin toisessa koukussa, ei ollut mitään, mutta sitten toinen koukku, iskukoukku. Mä nyt on mennyt, mutta tämä nyt oli tämmönen. Tämä oli tämmönen yksi saatanan sykkyrä. Tämä on laavennu. Tämä oli laavennu. Syötti oli sillä semmonen puolikas pala. Jokuhan tiellä nyt on riehunut. Se on nyt on päämäselevä homma. Ja tässä kun on sitten se muovinen osa. Sehän on semmonen niinku... mikä kerää se onkaan, mihinkä tämä lanka tullu. Niin... tämäkin on kato katki nää. Kahtokkeen nyt. Kahtokkeen nyt vittu. Tämä on tämmönen. Tästä on niinku puolet hävinnyt tästäkin. Niin jokuhan sillä nyt on hämmentänyt ja pahasti tätä. Tämä on koko tämä paska tiellä, niin... ei vittu näitä vehkeitä. Niin kyllä sillä nyt mikähän helvetin peto sillä nyt on käynyt. Niin tota... minä mietin, että mitenkä sen nyt teki sillä järkevästi. Kun miettii sitten, että jos sillä tullut iso peto, vaan oliko se liian... minä en tiedä, että kun siinä oli joku... olisiko metri ollut vettä. Onko se liian matala? Onko se siellä? Eikö se ole pääsy jotta? Tai en minä tiedä. Sinällä en ole hirveästi, en ole iskukoukulla. Joskus on iskukoukulla kesäaikaa. Ja on suonutkin, mutta talvella, että mitenkä se, mikä se on se järkevin sitten tapaa laittaa se, että... ja toiseksi se sitten tuli mieleen, kun on 4 tuuma. Kaira on mulla 4 tuuma. Niin. Siitähän nyt ei kovin iso, jos nyt ajattelee, että tässä niin joku peto on nyt on käynyt todennäköisesti. Niin, tota... sitä 4... niin ei sitä 4 tuuman reiästä, niin mikä hirmu iso haaki tulee. Tai sanotaan, että tässä on vähän isompi, on joku 7 kiloinen. En usko, että se sitä 4 tuuman reiästä ennen tullut. Että tota... se pitäisi olla vähintään 6 tuuman reikä, tai mitenkä se sitten saisi järkevästi. Mutta minä luulen, että ehkä 6 tuuma. Vittu, että ne on kalliita. Aika kalliita on ne 6 tuuman kaaret. Se on toista sattaa maksaa. Tää on kysytty kanssa, että haluaisinko kaupunkiin takaisin, niin voin sanoa, että en varmasti halua kaupunkiin asua. Kyllä se on vain teillä muualla. Luonnonraassa, niin on mukavaa olla. Vielä kuule iltanuotio tehdä ja... niin paljon tekemistä ja tuota... pilikkihommat on tuossa lähellä ja kaikki. Järvet ja... pilikillä käyvä ja... niin... kyllä se on ihan erilaista kuin tuolla... muualla se... ihan erilaista kuin kaupungilla se. Olen. En kyllä
En vaihtaisi. En lähtis takaisin saatana vaikka maaksettais. Mikä kaupunki. Kyllä sielu lepää. Joo, täällähän sitä ollaan yö oltu töissä. Vielä on kolottavaa jäljellä. Joo. Yö tuli oltua töissä ja aamulla tulin kotiin ja otin sinne nokoset ja nyt siellä kotona jatkuu taistelu. Vittu, kiinteistönhoitajan pahinta vihollista vastaan. Eli tätä valkeaa petoa. Sitä tuli viime yönä, kun se vielä yöllä tullut, mutta nyt sitten aamusta alkoi ja kunnolla taas tulemaan ja nyt pystää tehdä lumitöitä sitten. Ja ensi yönä sama meno jatkuu. Ja ensi yönä taistelu jatkuu sitten. Ensi yönäkin lähettää lumitöitä, sen sato nyt päivän aikana ja aamun aikana muutaman sentin lisää. Ja nythän se on muuttumassa tämä lumi tämmöses loskalumeesi jo. Viime yönä oli kevyttä, mutta ensi yönä on raskasta lunta. Ja nyt on tämmöstä vesitihkua satanut. Minä luulen, että ensi yönä mennään pitempään. Pitempi savotta tullut, kun tänä aamuna, monettakohan se on valaamis. Tänä aamuna pääsi jo siinä kahdeksan nurkilla pois, niin minä haluan, että ensi yönä mennä pitempään. Tää mennä 10 tuntia. Luulen, että lähdetään kyllä jo puolilta yön liikenteessä. Joo, nyt on takapiha täällä hoijeltu. Vittu, siinä on koirat jo kaivannut. Hoijeltu tärkeimmät alueet ja siellä mennään tämmönen polo, kun tästä mennään aina kottikärille ja tuun puita. Tämmösen polun aakasin vielä tää. Joo, ei sitä mitään. Nyt lähettää leppäilemään ja saannot tuossa illalla ja lattailemaan tuossa itsensä. Ensi yötä varten. Siellä on tuohimestari ja valaakonen lumikki. Ne etupihakki on tästä niin. Etupihakki on hoijeltu. Niin. Siinä on muuten tuossa niin Veiko. Perekkoriimihen tekemä luuta. Tekee tämmösiäkin. Tämä on hyvä kanta. Katsottapas pilikkipäivitys tähän vielä loppuun. Tämmönen on nyt tämmösen uusi hankinta. Tämmönen pieni siro. Tuommoisen piritin siihen. Sieltä se kala jo. Kala nyki. Tuossa on sitten tuommoinen ihan ja tässä on sitten tämmöinen. Tuosta tullut noin tapsia. Siinä päässä on tuo värillinen. Toivottavasti päästään viikonloppuna sitten pilikille. Mutta joo, nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.